joka esitti ensimmäisen näytöslentonsa täällä Oulun lentokentällä To The Sky -lento näytöksessä eilen nousee taivaalle lähteä synnytyksessä. Suomi kanssa suorittava lento. Täysillä aivan pohjoisen sodassa on prototyppi. Meillä on täällä tällainen Antti Lukka. Täällä on Antti Lukka, etsii vanhempiaan. Ja hän on tässä kaiuttimien luona ison punaisen kuorma-auton vieressä. Antti Lukan vanhemmat. Ai se olikin siellä. Tehdäänkö jotakin helpotusta? Ensimmäistä kertaa suuntaan
vasemmalta reunalta saapuu laskuun Philotonin Hurricanella pilottina Clive Davidson ja Hurricane. Kannattaa mennä katsomaan hieman lähempää. Se on siellä vielä teille esillä vielä nähtävänä. Tuo on spesiaali ja se on erikoista ja se on tällä ensimmäistä kertaa nähtävillä Oulun lentonäytöksessä To the Sky 2014. Landing from the left hand side with Philoton's Hurricane is pilot Clive Davidson. Please go and say hello and thank him for the amazing job that he did flying this Hurricane. The aircraft's been up in the air for less than 20 hours and the beautiful way he flew it is remarkable for such skill and such experience that he's had with us today, especially flying together with the F-18. Näillä hyvä yleisö, täältä vielä on hyvin paljon lähteviä koneita seuraavaksi lähtemässä. Täältä lähtee moni näyttelykone, näytöskone sekä maanäyttelykoneista että lentävästä kalustosta lähtee kohti kotikenttiään. Siinä on hyvin paljon nähtävää vielä sillä, että kun he lähtevät liikkeelle, lähtevät sieltä yksi toisen jälkeen hyvinkin lyhyiden välimatkojen saattamina, sillä heillä on aika monella kiire kotiin ennen pimeän tuloa. Varsinkin niillä koneilla, jotka eivät ole mittarivarustettuja, heidän pitää päästä kotiin ennen kuin tulee liian pimeää. Täällä on ruokatännit vielä auki sekä juomapuoli että ruokapuoli vielä onnistuu. Teillä ei ole mitään kiirettä täältä kotiin. Voitte jäädä vielä nauttimaan lentokentän tunnelmista. Hyvin harvinaista, että on lentokenttä näin isona tilana auki, jos se pääsee tosiaan katsomaan lähempää. Tivolikin on vielä paikallaan. Siellä on G-voimasimulaattori. Siellä on monet standit vielä ihan täysin avoinna teille tutkittavaksi ja katsottavaksi, jos teille